Se yleisin soitin meillä Evlut-kirkossa on urut. Minkä ihmeen takia vieläkin rakennetaan urkuja? Niitä on rakennettu 1000 vuoden ajan kirkkoihin. Nämä meidän pikkuurut täällä valmistui 2012. Täällä on alun perin tässä kirkossa tuolla oven yläpuolella. Urkuparvi on ollut siellä. Ekat urut tänne tuli 1790-luvulla. Ne oli käytössä yli 100 vuotta. Ja sitten tuli toiset urut, jotka oli käytössä vähän vähemmän aikaa ja niitä vähän muokattiin välillä. Ja 60-luvulla rakennettiin isot ja niitä vähän laajennettiin 1960-luvulla siis. Ja sitten niihin suunniteltiin erittäin suurta peruskorjausta, uudistusta, ja se olisi tullut maksaan melkein 500 000 euroa. Ne olisi käytännössä jouduttu rakentaa uudestaan kokonaan, niin silloin päädyttiin siihen, että lallaa, tilataan uudet urut. Se hankinta kesti 5 vuotta koko juttu siitä, kun keksittiin, että joo, tämä on Kaikusan paikka verrattuna koulun jumppasaliin, ja se asettaa tiettyjä vaatimuksia musiikille. Täällä on rumpusetillä esimerkiksi todella vaikea soittaa niin, ettei se mene pelkäksi mölinäksi, koska tämä on ei-kuiva akustiikka. Ja tämä ei ole kirkoksi edes kovin Kaikusa. Laulu kaikuu hyvin, kun on tämmöinen elävä akustiikka, niin ihmiset uskaltaa laulaa. Kirkot on ja saa olla sen takia akustisesti tämmöisiä kirkkomaisia. Urut on äänenmuodoltaan hyvin samantyyppinen kuin ihmisääni jatkuva, että se ei ole semmoinen lyömäsoitin ääni, niin kuin pianossa, jossa kuuluu klonk, ja sitten se ääni lähtee häipyyn. Eli se soveltuu hirveän hyvin tämmöiseen akustiikkaan. Että sen tärkein tehtävä on aina yhteislaulun johtaminen, ja sillä tuetaan seurakunnan veisulta. No, joskus häissä tai hautajaisissa on 10 ihmistä, joista 2 laulaa vähän. Sitten tulee eka adventti. Kirkko on aivan täynnä, kuoro mahdollisesti täällä. Vaskikvartetti ja patarummut ja lauletaan hoosiannaa. Ja siinä samalla soittimella pystyy kattamaan nämä kaikki tarpeet niin, että siihen tarvitaan vain 1 palkattu muusikko. Se hinta on sen takia suhteellinen. Noi on heittämällä nämä meidän urut täällä nyt 100 vuotta käytössä. Aina löytyy varaosia, mikään kuin osataan vähän puuta ja metallia työstä. Sillä pystyy reagoimaan nopeasti myös, jos yhtäkkiä joku kolehtivirsi onkin liian lyhyt, niin sillä sitten vaan improvisoidaan äkkiä jotain. Improvisoitpa siinä nyt sitten kamariorkesterilla, jossa on 15 henkeä, jolle pitää joka sunnuntaiksi kirjoittaa kaikki sovitukset. Urut on toisin sanoen monipuolinen soitin. Se on sitten toinen kysymys, että kuinka sitä käytetään. Jokaista soitinta voi käyttää yksipuolisesti ja tylsästi ja typerästi. Tuolla on siis urkuparvi eli parveke. Sinne mahtuu sanotaan 30-henkinen kuoro soittajia. Siellä on erillinen äänentoisto. Urut ei tarvitse äänentoistoa. Se on hiljaisimmillaan niin, että siitä ei kuulu melkein mitään, ja kovimmillaan niin, että se menee 100 desibelin yli. Sitten mennään urkupartsille. Urut on puhallinsoitin ja kosketinsoitin. Näissä pilleissä, joita tässä on, niin niissä syntyy ääni ihan niin kuin nokkahuilussa. Ilma tulee tohon, noin se tulee. Ja sitten se halkaistaan tuossa kapeaksi kiilaksi ja se soi. Mitä pitempi pilli, sitä matalampi ääni. Äänellähän on 3 ominaisuutta. On tietysti korkeus, voimakkuus ja äänen väri. Kun urut pistetään päälle, se vähän suhisee. Näin, pistetään päälle täältä. Siellä tulee ilma palkeisiin. 2 isoa sähköpuhallinta. Nykyään on kiva, kun sähköpuhallin ei tarvitse enää herättää kaveri yöllä, että mä haluan lähteä urkuja soittaa vähän, että lähts polkee. Lähenny. Nyt siellä on ilma valmiina koneistossa. Se on soittovalmis. Nyt kun mä painan tuosta koskettimesta näin ikään, ei kuulu kuin kolinaa. Siinä ei ole mikään soundi päällä. Tässä on 3 sormiota ja jalkkio. Jaloilla soitetaan tuolta noin. Nyt mä vedän täältä yhden äänikerran, joka on nimeltään vaikka tuosta noin prinsipaali. No, ongelmana on tietysti se, että siitä tulee vaan tasan 1 korkunen, 1 voimakkuinen ja 1 värinen ääni. Joka koskettimelle pitäisi olla oma pilli. Kas näin. Thank you.
Mitäs jos haluaa vähän hiljaisempaa soundia? Tai eri väristä. Otetaan tuolta huilutilalle tommonen. Osa äänikerrosta on matalampia, osa on korkeampia, ne soi oktaavi ylempää tois. Painaa samaa seitä tosta. Tommonen, nelijalkainen. Vielä korkeampi. Mitäs järkeä tossa nyt sitten on? Jos niitä yhdistelee, vedetään eka se mikä oli. Yksi pilli soi. Vedetään toinen. Oktaavi ylempää, vielä ylempää. Ne sulautuu noin 3 äänikertaa uudeksi soundiksi. Osa äänikerroista on kieliäänikertoja. Näissä on 2800 pilliä, noin 600 on puisia pillejä. Sitten näitä kieliäänikertoja, joissa ääni syntyy eri tavalla, siellä kieli räpättää niin kuin harmonikassa, niin tosi trumpetteja. Se on bassokoskettimisto, juu, mutta sillä voi soittaa tietysti. Tonne ylimmälle sormiolle, joka on tuommoisten ovien takana, muuten sen saa portaattomasti hiljempaa. Ovet kiinni. Niin mä voin ottaa sieltä ylimmältä sormiolta tonne jalkion basso. Tonne hämyä. Ja sitten tuohon vaikka tuommoinen klarinetti. Soolo. Valmiiksi. 4000 muistia voi näitä yhdistelmiä ladata sinne valmiiksi. Niin kova ääni on sitten tämmönen. Taida riittää videokameran äänen toista. Kansansävelmä, sen voi myös soittaa. Eli niillä voi soittaa näin, ei kauhean kaikuisessa kirkossa hyvinkin rytmikkäästi. Mennään katsomaan yksi juttu täältä näin. Tämä on urut sisältä. Tossa on palkeita, niissä on paine. Kun kosketinta painaa, niin se menee tuommoisten vipujen ja ripstaakien kautta sinne soitto venttiiliin. Ja ilma pääsee pilleihin, jota on tossa. Tollaisia pillejä tuolla julkisivu. Tässä on näitä töttöröpillejä. Täältä jos menis ylös näin, tosta näkyy nämä ovet. Ne aukeaa tälleen näin, kun niitä sieltä polkimesta painaa, sitten ne menee kiinni noin ja tuolla jatkuu tuolla toisella puolella. Täällä on soittokoneistoa, kaikenlaista. Ja sitten tuolla on isoja pillejä täällä. Matalimmat niistä tulee 16 hertsiä. Tänne ei saa kiivetä muut kuin hyvin vakuutetut henkilöt. Täältä löytyy tämmönen yläpillistö, tidi. Nyt ollaan näin lähellä urkuparven kattoa, 6 metrin korkeudessa. Täällä on muuten katollakin pillejä. Tuolla on noita alhaalla. Tonne ei sovi pudota.
Tuolla on isoimmat pillit. Se on katon rajassa. Se on noin 40 senttiä halkaisijaltaan ja se on 5 metriä pitkä. Näin. Tätä näkee tuonne yhden pillistön tuonne alas. Noin, siellä niitä on niitä pillejä. Näitä joutuu virittämään. Näitä muun muassa viheliäisiä tässä. Tuossa on hyvin pikkiriikkisiä pillejä. Sormi mittakaavaksi näin. Kaikenlaista voi sille tehdä. Yksi soittaja. Siksi niitä on hyvä peli.